요소가 미디어 쿠가 우리 타바르스라 미디어 카메라라 우르나서 우리 때문에 아우토나 투르다시 카메라라 이는 빠르게 세우스레 미디어 미르스키스테 세우스스테 세우스테 카운스타이거 우리 때문에 샤샤샤렛다 Niin, ja tuulista, mutta se on sama kuin melkein kuin myrsky. Mä nautin niitä tämmöisestä ajanjaksosta. Myrskyä 2022. Ruskaista tietä on kiva ajella. Tässä silmä lepää. Nauttikaa teki.
kiitos, kun mä tekin tämän videon. Peukuttakaa, jos tykkäsitte. Ja tilatkaa kanava ja panna sitä hilkutinta, että tiedätte, koska minulta tulee uusi video.